Moneltahan meni alhon takia kulhon nurin, mutta ajatellaanpa asian valoisaa puolta. Nimittäin pienentäessään näitä korkeimman oikeuden Sundqvistille määräämiä korvauksia, alho tuli todistaneeksi, että suomalainen tuomioistuinlaitos ei ole mikään luokkaoikeus. Eikä korkea oikeus varsinkaan mikään toverituomioistuin. On siinäkin uutinen. Holkerihan on aina erannut Suomen Pankin johtokunnasta. Pitkä Hermanni on ainoa johtokunnan jäsen, jonka hiihtoharrastukseen on kulunut omaakin aikaa. Pystyn lausumaan tätä kuin Marlon Brando, koska minulla ei ole pumpulia poskissa. Joten ilmoitan asian seuraavasti. Järjestäytyneen turkulaisuuden kummisetä Don Nostokone tekee sinulle tarjouksen, josta et voi kieltäytyä. Missään hän ei kansainvälinen olympiakomitea ihanne toteudu niin täydellisesti kuin hiihtourheilussa. Pitää olla kunnon pidot ja onnistunut voitelu. Ja mitä laskulajeihin tulee, niihin voi aina ilmoittaa veronmaksaja. Uutisia. Turkistanissa on puhinut kiivaita taisteluja. Nahkatnistanista tunkeutuneet EVR-kapinalliset on torjuttu haulikolla tarhaajien hallussa olevasta Orimattilasta. Orimattilan tapahtumia pidetään karvaana kokemuksena molemmille osapuolille. Jos sanaa karvas nyt voi toisen osapuolen vakaumuksen vuoksi ylipäätään tässä käyttää. Antti Tuurihan kierrätti pohjalaasensa kuudessa osassa Amerikka ja takaisin. Walter Kilpi vietti länsisuomalaistensa kanssa Alastalon salissa kokonaisen vuorokauden kahdessa osassa. Ja kahdessa osassahan Kalle Päätalo olisi IJOK-sarjassa tuskin saanut polkupyöränsä liiteristä. Kekkosen aikanahan kuului hyvään kansalliseen yrityskulttuuriin, että firma, joka oli saanut tasavallan presidentin vientipalkinnon, ymmärsi vuoden parin sisällä hakeutua vararikkoon. Ahtisaaren mahti on globaalimpi. Ahtisaaren myönnettyä Indonesiaan pari papukaijamerkkiä, tuon Lähi-idän tiikerin talous osoittautui suureksi aprilliksi. Monet dopingithan otetaan todellakin ampullista päinvastoin kuin useimmat näytteet, jotka otetaan niin sanotusta hempullista. Hempullihan tunnetaan Amerikassa lempinimellä Billy. Mutta mitä urheiluun tulee, niin Suomi on kyllä siinä suhteessa puhdas maa. Vain Suomesta voi löytyä sellainen rehti urheiluseura kuin Saarijärven pullistus. Ei mikään Saarijärven ampullistus. Noita nokinedien puuhia seurattua toivoo, että punakukko-osasto on muistanut ottaa neuvotteluissa esille sen kaikkein tärkeimmän kysymyksen. Olenko minä mies vai hiili? Nyt kyllä kannattaisi hyvän päivän tuttuni ohjaaja katastrofi Lauri Törhösen varata oikeudet elokuvaan Titanic Park. Ei vaan vakavasti ottaen, jos miljoona suomalaista haluaa nähdä Titanicin, siihen voi olla vain yksi selitys. Jokainen heistä on matkustanut etelään Finnairin tilauslennolla ja jokainen haluaa kokea, että jollakin menee matka vielä huono. Tämähän oli selvä juttu ihan alusta alkaen. Nimittäin maineikkaan räsäukon poika, räsäpikkuukko,
kiisti nämä kaikki syytökset suoraan navetasta. Tai navetasta voi löytyä syyllisiä. Eikö ole jo pyöräilystä opittu, että näissä asioissa vikapäät kannattaa etsiä tallista? Näinhän se menee. Ensin kokoomus julistautuu palkansaajapuolueeksi. Sitten palkansaajapuolue kokoomus ottaa ministeriksi keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Matti Auran. Sitten Suomen yrittäjien toimitusjohtajan Jussi Järventauksen. Eikös tässä ole sitä samaa dynaamis-konservatiivista logiikkaa kuin siinä, että kaikista kokoomuslaisista juuri Kari Häkämies löysi Kuopiosta ommoo hommoo? Lainsäädäntövalta, toimeenpanovalta, tuomiovalta ja media ovat länsimaiset valtiomahdit numero 1, 2, 3 ja pöljä. Ensin ministeri Jaakonsaari panee järjestykseen toimittajat. Sitten toimittajat panevat järjestykseen ministeri Jaakonsaaren. Ja kansanvallassa kaikki hyvin. Maalikko, eikä siis Juhantalon, Vuoren tai Lepän kaltainen lahjakas turkulaisjuristi joutuu tyytymään arvuutteluun. Jos Tammea olisi syytetty ja jos Tammi olisi vielä tuomittu, niin edessähän olisi saattanut olla karuselli. Mutta karuselli on pyörityskone ja nythän ei ollut kysymys pyörityskonepalvelusta, vaan nostokonepalvelusta. Älytön selitys, mutta pitäisi olla juristi, jotta keksisi vielä älyttömän. Suomen esityshän oli mukavasti balanssissa. Laulussa oli pelkkiä takavokaaleja, mutta solisti kuului noihin muhkeasti etupainoisiin, joista usein käytetään hellittelynimeä. Ihanat naiset rinnalla. Suomen paras Euroviisun menestyjähän on edelleen Mario Rung. Marionin saavutuksiin on yritetty päästä muun muassa solistien sukupolven vaihdoksella. Tämä ei vaan tunnu riittävä. Nytkin olisi tarvittu sukupolven vaihtamisen lisäksi myös sukupuolen vaihdosta. Tässä maailman ensimmäinen yhtäjaksoinen Timo T.A. Töppönen ja Kiasman 3 vuorokautta kestävät avajaiset. Vieraiksi on kutsuttu nykytaiteen ystäviä ja tuttuja. Ensin kaikille tarjotaan tikkukaramellit, sen jälkeen leikitään leikkejä, myös lauluja lauletaan. Avainta kätketään sekä lastataan laivaa. Päätän raporttini Kiasman avajaisista tähän. On vain tyynesti hyväksyttävä se tosiasia, että elämme kulttuurissa, joka tahtoo kieltää Jumalan ympärivuotisen pilkkaamisen, salli Jumalan pojan joka keväisen kolkkaamisen, eikä tahdo asettaa rajoja seksipalvelujen häiritsevälle ostolle julkisilla paikoilla. Ja toden totta, kyllä se vähän naurettavalta kuulostaisikin, jos Vesa-Matti Loiri ajauttaisi 2 seisovalta jalalta, että jumalautaa, näillä lakeuksilla ei jumalautaa, tarjota tavaraa. Suomi on saanut 2 Nobelin palkintoa, toisen kirjallisuudessa ja toisen karjallisuudessa. Ja rohkenisiko sanoa, että molemmat sotaajan hieman epäselvissä oloissa. Ja nyt näyttää vahvasti siltä, että ensimmäinen syvän rauhantilan Nobel on tulossa Suomeen lääketieteessä. Vain 3 vuosikymmentä Christian Barnardin uroteon jälkeen Suomessa on siis onnistuttu tekemään maailman ensimmäinen sydänkirurgin siirto.
Ilmavoimien edustaja ei tahtonut kommentoida tapahtumaa, mutta valistunut arvaus on seuraava. Kaksi ilmavoimien lentäjä kaappaa harjoitushävittäjän, tarkoituksena on loikata Finnairin puolelle. Yritys epäonnistuu ja hylky putoaa kuin symbolisesti luopioisiin. Olisikohan aika vaihtaa ilmavoimien tunnukseksi hakaristin asemesta tilipussi? Niinpä niin. Meitä keisarit ei enää hoivaa. Me hoivaamme nykyään keisaria. Tai keisarin luita. Jos nyt ylipäätään on keisarin luita. Nämä nykyiset DNA-menetelmäthän ei ole lainkaan niin luotettavia kuin vanhat kunnon KGB-metodit, joilla nämä luut olisi todennäköisesti saatu tunnustamaan alkuperänsä. Synnyttäminenhän on niitä viimeisiä yhteiskunnan osa-alueita, joilla supistukset koskevat yhtä paljon niin rikasta kuin köyhääkin. On se harmi, ettei valtiovarainministeri Niinistö voi tulla raskaaksi ja ainakaan kotikonstein. Olisi niin sama nähdä tuo ennen supistuksia rakastanut mies muuttuneena todistamassa, että kätilöopiston naiset, ne todella käänsi mun pään. Jeltsin tekee näillä tempauksillaan kyllä hulluksi meidät kaikki Venäjän asiantuntijat. Jotkin Venäjästä tuli kertaheitolla maailman ensimmäinen maa, jossa on yhtä aikaa vallassa virkaa tekevä pääministeri ja dorkaa tekevä presidentti.